Jan Lundell, akatemiatutkija, laskennallinen kemisti, fysikokemisti, aineenopettaja, kouluttaja, opettajien täydennyskouluttaja, tutkija. Laaja-alaisesti niin voisi sanoa, että se on tietokoneavusteista kemiaa, laskennallista kemiaa, Englannissa on semmoinen hieno termi kuin molecular sculpture, eli molekyyliveistosten tekeminen. Eli me voidaan suunnitella molekyylit, niin kuin esimerkiksi me tehtiin jalokaasumolekyyliä, me voidaan suunnitella uusia molekyylejä. Tai toisaalta, jos meillä on kokeellinen tieto, sen jälkeen me voidaan mennä tietokoneelle ja tutkia sitä, että minkälainen systeemi antaa sen signaali, joka me havaitaan laboratoriossa. Aikanaanhan se oli kaavojen pänttäämistä, mutta jos halutaan ymmärtää, että mistä on kyse, niin se ei voi perustua siihen, että opitaan ulkoa asioita. Vaan meidän pitää todella mennä sinne molekyylitasolle ja ymmärtää, että mitä siellä tapahtuu. Ja sen jälkeen yhdistää se siihen, että mitä makrotasolla tapahtuu. Mitä molekyylit tekee, kun kakussa sytytetään kynttilät. Millaisia kemiallisia reaktioita tapahtuu. Ja sen jälkeen meillä on joku kieli, kemian kieli, jolla me kuvataan sitä. Ne on ne reaktioyhtälöt. Eli meillä on pikakirjoitus, joka kuvaa sitä, että mitä siellä tapahtuu. Ja kun me kaikki nämä kolme yhdistetään yhteen, niin meillä on käsitys siitä, että mitä tapahtuu, miksi tapahtuu, miten se näkyy. Ja me voidaan kertoa siitä muillekin niin, että muutkin ymmärtää. Ja nyt kun me tuodaan tietokone mukaan, niin me voidaan yhdistää näitä eri tasoja. Molekyylitaso, atomin molekyylitaso on semmoinen, joka on silmällä näkymätön. Ja nyt tietokoneen avulla me voidaan tehdä se näkyväksi. Jos me viedään ne näkyvät virtuaalimallit tuonne opetukseen, niin se ei ole enää luuloarvaamista, ulkoaopettelua oppilaiden suhteen, vaan ne pääsee itse kokeilemaan, rakentamaan, muokkaamaan niitä malleja. Ja silloin ne kehittää aktiivisesti itse omaa ajattelua, miten se homma toimii. Opettaja pitää kouluttaa, koska se on ainoa tapa, jolla tämä teknologia saadaan mielekkäästi opetustapahtumaan mukaan sinne luokkaan. Jos opettajat eivät osaa käyttää tietokoneita, eivät he käytä niitä. Se on ihan fakta. Meillä voi olla vaikka kuinka hienoa teknologiaa, mutta jos me ei kouluta opettajia käyttämään niitä mielekkäällä tavalla, järkevästi, niin ei se tieto mene eteenpäin. Mutta jos me koulutaan opettajat, me saadaan ne opettajat käyttämään teknologiaa. Me voidaan tehdä asioita kokonaan uudella tavalla. Me voidaan luoda kokonaan uusia tapoja oppia ja opettaa. Opetuspuoli on semmoinen, joka tulee siitä, että haluaa kertoa asioista eteenpäin. Minkä takia mä panttaan asioita, jos mä pystyn kertomaan muille, että hei, tämmöistä me tehdään. Tällä voi olla tämmöistä merkitystä. Mutta siis se, mikä oli ihan viimeinen niitti, että mä läksin mukaan opettajan koulutukseen, oli se, että kemian laitoksella tuli pedagogi, joka oli kiinnostunut tieto- ja viestitekniikan käytöstä opetuksessa. Ja seuraava vaihe oli se, että me lyötiin hynttyyt yhteen, että pedagogi ja laskennallinen kemisti, hei, me tarvitaan kurssi, jossa opetetaan, miten tietokoneita käytetään. Ja se on ollut erittäin suosittu kurssi opettajien keskuudessa. Et se ei ole ainoastaan yliopistolla opettajakoulutuskurssi, vaan se tieto menee myös ulkomaille. Me ollaan tehty täydennyskoulutusta. Me ollaan tehty täydennyskoulutusta Suomessa. Suomessa jatkuvasti kasvavassa määrin tapahtuu opettajien täydennyskoulutusta. Tämä on semmoista osaamista, jota ehdottomasti pitää viedä ulkomaille. Meillä on nyt mallit siitä, että miten me voidaan viedä se lukioon, se tietokoneavustajien. Meillä on mallit, me voidaan viedä yläkouluun ihan normaaliin kemian opetukseen. Meillä on jopa ollut 9-12-vuotiaita lapsia tuolla yliopistolla testailemassa molekyylimallinnusta. Ja ne on niin innoissaan, että ne ei millään haluaisi jättää tietokonetta rauhaa sen jälkeen. Eli tämä on sellainen uusi tapa, jolla me voidaan lisätä kiinnostusta kemiaan. Se ei ole enää tylsä, vaikea aihe, vaan hei, se on helppoa, se on mukavaa, se on hyvän näköistä, eksoottista. Kännyköihin voisi saada molekyylimallinnusohjelman. Se teknologia on siellä. Kuka on ensimmäinen, joka rakentaa sen mallinnusohjelman sinne kännykkään? Voidaan käyttää.